Mä sulle kuule yhden biisin. Mitä? Tyhmätkin jutut naurattaa kun puhut. Sanakirjan suhun tarvitten. Mä voin relaa, ei sulla järki pelaa. Läppäderis mielen vikainen. Tää biisi tuntuu vaikeelta, kun tää menee niin korkealta. Sun aivoistasi muuttuu palanen, se on falafelin näköinen. Sun aivoistasi muuttuu palanen ja on aivan mielen vikainen. Tää tuntuu vaikeelta, kun et sä Kiitoksia! Näin on Pam pelattu. Kaikki hahmot ovat esittäytyneet. Seuraavan katkon ajan voitte vielä äänestää suosikkianne. Sen jälkeen nähdään ensimmäinen hahmojen kotiin lähtö. Nähdään kohta.